No niin, mitäs tää tuli ostettua? Siinä on kämppä, hirsitalo. Siitä aukeaa puuvaja, reki. Oho. Nyt on krääsää. Ensimmäiseksi ruvetaan siivoamaan ja polttelemaan noita roskia pois. Vanha navetta, karjakeittiö ja suuli. Hani, sä oot ton kerännyt jo. Krääsää on. Voi mä että mikä tää paukkuu onkin. Siinä on vähän tunkattavaa. Joo. Kaikki rakenteet on vähän vinoi. Niin tuot sä sanoit, että se vuotaa vai? Juu, siihen me laitetaan testoon. Milloinkohan me päästään sinne? Sisältä. Joo. Tuolla on katto auennut. Se vuotaa siinä saunaan. Joo. Siinä on 200 € talvereita kanssa. Kaikki ajokunnissa. Katos joo. Siinä on iso varasto. Kellarin yläpuolella rakennettu nokkelasti. Oho. Vanha sauna. Kato, ihan tuliterä toi kiikkustuoli. Ja siinä näkyy, kun sähköpiuhaa vedetty, täällä on ollut miljoonaluokan kannabiskasvattamot, niin siinä on hyvä pohja lähteä rakentamaan omaa bisnestä. Sitten oli maakellari. Maakellari, täälläkin on vähän romua. Tää onkin muuten hyvä kuntoinen, tää ei mistään kohtaa niinku murtunut tai mitään. Ei pääs vesikä sisään. Joo. Toikin oli ihan jännän näköinen seinämä kesällä, kun siinä jotain kasvaa. Kaivon käsipumppu. Mä käyn kattoo tuon kämpän vielä, niin ilmanvaihtoputkea, aurinkotuoliin. Voimavirta johtoa. Saatiin ilmoitteeksi. Oh. Kaupan päällisiä puhuja. Siellä on uut sähkö. Ai niitä tähänkin saanut jo. Aikamoista. Shittiin. Oho. Mä en muista. Täälläkin on vedetty piuhaa pisinpoikia ilmanvaihtokanavat on tehostettu ja... Mikäköhän tän idea oli? Tää meni tosta... Juu. Hyvän näköistä hirti. Ja sammalta. Oi jukra. Kyllä sä pojat hommia jo. Tästäkin saattaa tulla aika vihrikäs huone. Siihen isot ikkunat vielä. Sitten mä pidän asekaapin tossa. Otan suoraan, kohdistan kiikari sillä, että se osuu tismalle ja tuohon missä peurat käy syömässä. Tässäkin on muuten huomiksää kaivo. Joku, en mä tiedä, se on jäte. No se pitäis olla tuolla puolella. Nyt mä en käsitä. Onko se toisinpäin? Joo, voi joo. No tuolla on toi kaivo. Se vesikaivo tuossa. Joo. Tällä kertaa vielä se on kesken, mut... Nyt. Sieltäkin on paljon otettu pois. Siinä on enää alumiinia.
Mitä? PH Kanna Pro? Ei kai täällä ole vaan mitään. Laittomuuksia tehty. Oi, myrskylyhty on kyllä tosi kätevä. Täällä on vielä alumiinkin siinä. Tää on vähän tunnelmaa. On tääkin tää hurja näköinen. On tässä pojat hommia. Tästäkin saattaa tulla tosi kiva huone. Niin on. Varmaan jotain taimitettu tai jotain, kun tommonen yksi. Joo. No tää... Tarkistusluuku. Joo. Sitten näki heti muurin kunnon ja Joo. että siellä on katto tosi hyvässä kunnossa. Että ollaan pelastettu. Täällä oli joku liitoskohta. Ei kun ei ollut täällä, se oli toisella puolella vai? Mut kyllä noin kaikki kato noin hirret, niin johonkin suuntaan niinku makkaa. Juu, kaikki makaa nyt tonne. Joo. Silloin kun se vesiputki oli jäätynyt, niin silloin se on päässyt palskaamaan just tuo vessan reuna. Silloin me pääteltiin. Mä kävin ton puuvajaan kuvaamassa, niin sitten on kaikista pikkuinen pätkä. Joo. Kato, siinä on kans rengas. Jes, no niin, tämä on eri pari. Oho! Täällä on kyllä tuulensuojalevyäkin saadaan. Ei mitään. Käydään vielä toi syvä kasvattava. Tosta vois kyllä. Tähän olisi helppo rajat niitä kotikamppeita just et. Ei vitsi. Se tulee tän perään, täällä on iso kasvattava. Mä en oo täällä käynytkään. Jaa, tää oli kato kokonaan kasvattama. No tää on yritetty oikein kunnolla niinku eristää ja... Täällä on ollut työpöydät ja kaikki. Oho! Tää on ollut eristetty ja tää on meillä paljon tuulisuojalevyä. Ajattelin, tää olisi kyllä tosi kiva nähdä toiminnassa. Joo. Mimmosia niinku, täällä on varmaan aika monta kasvia ollut niinku kerrallas. Joo, ja se, että mitä me täältä löydetään vielä. Joo. No niin. Siinä oli nyt sit. Ostimme vanhan huumeluolan ja muutamme sen hunajaluolaksi. Tonne jonnekin tulee 32 mehiläispesää tänä kesänä. Mut tänne on aika paljon hommia. Nyt ruvetaan savustelemaan noit roskia. Tsaukki.